Lius laittaa tässä nauhoituksen nyt päälle ja tallennetta on sitten mahdollista meiltä myöhemmin tilata ja se varmaan tuonne meidän YouTube-kanavalle tässä sitten aikanaan laitetaan. Käydään tämä esitys ensin lävitse ja sen jälkeen, jos on jotain kysymyksiä, niin niitä on mahdollista esittää. Ja pidät tähän mikrofoninne ja kameranne kiinni tässä esityksen aikana ja puheenvuorot pyydetään sitten kädennostotoiminnolla. Mutta lähdetään tässä liikenteeseen ja tosiaan me tehdään tässä nyt historiaa. Tämmöistä toimialakatsausta ei Suomessa aikaisemmin kohtuuhintaisesta asumisesta ole tehty ja tosiaan meidän on tarkoitus nyt sitten jatkossa vuosittain tässä loppukeväisin niin tällainen katsaus sitten päivittää. Ja tietysti ajattelemme, että kova kohtuuhintaisten asuntotoimijoiden toimialajärjestönä on tietysti luonteva myöskin tällaista sitten tekemään, niin tällaiseen projektiin sitten viime vuonna lähdettiin. Ja tosiaan tämä katsaus, niin tämä tarkastelee kohtuuhintaista asumista laajalti Suomessa ja sitten myös asumisen taustatekijöitä ja asumisen trendejä myöskin käydään vähän lävitse. Ja lisäksi me esitetään tässä toimialakatsauksessa sitten myös politiikkasuosituksia. Katsauksesta on olemassa suomenkielinen versio ja sitten siitä on myös englanninkielinen käännös ja tosiaan se löytyy tuolta meidän verkkosivuilta kova.ry.fi/tietoa-toimialasta. Eli sieltä yläpalkista löytyy tämmöinen tietoa alasta, niin sitä klikkaamalla niin sitten pääsee tähän taitettuun versioon. Lisäksi meillä sitten tarvittaessa, jos haluaa painetun version, niin pyynnöstä semmoisia voidaan toimittaa. Tosiaan KOVA on siis, niin kuin sanoin tuossa, niin kohtuuhintaisten asuntotoimijoiden toimialajärjestö. Meillä on tällä hetkellä vähän 130 jäsenyhtiötä, jotka toimii noin 150 kunnan alueella. Ja sitten tuosta meidän jäsenten tai meidän edustavuudesta niin ollaan laskettu tuosta rajoituksenalaisesta asuntokannasta sitten nuo prosenttiluvut tuohon ja tosiaan uudistuotannosta niin meidän jäsenet vastaa noin 75-80% osuudella. Mutta sitten jos mennään tähän itse toimialakatsaukseen, niin tässä vähän sisällysluetteloa siitä. Eli sieltä löytyy väestönkehityksestä ja asuntotuotannosta, asuntomarkkinoiden nykytilasta, tietoa, kohtuuhintaisesta asumisesta, ensinnäkin käsitteitä, minkälaisia haasteita meillä tässä on, ketkä on ne toimijat, jotka tällä sektorilla toimii ja sitten tietysti tästä itse asuntokannasta. Ja luonnollisesti sitten, kun tämä on tämmöinen kokonaisvaltainen katsaus, niin tietysti halutaan tässä myöskin tätä vuorovaikutusta tämän muun kansantalouden kanssa käydä lävitse, eli tavallaan sitten tähän liittyy tämä julkinen sektori, rahoitusmarkkinat ja rakennusala laajemminkin. Lisäksi me on otettu tähän katsaukseen myös vähän kansainvälistä vertailua, eli nähdään vähän sitä, että miten Suomi ja Suomen kohtuuhintainen asuminen sitten kansainvälisessä viitekehyksessä näyttäytyy. Ja tosiaan tuossa lopussa sitten vielä niin tulevaisuuden näkymiä ja toimenpidesuosituksia sekä sitten sanasto. No jos lähdetään tästä nykytilasta, niin me ollaan puhuttu tästä meidän syntyvyydestä aika paljon Suomessa ja tosiaan niin tämä niin kuin näyttää tämä kuva Tilastokeskuksen väestöennusteesta sitä, että miltä tämä seuraavan 10 vuoden aikana tämä kuntien väestömuutos näyttäytyy ja tosiaan nuo punaiset kunnat, niin niissä väestö vähenee ja sitten vihreissä kunnissa sitten väestö kasvaa ja sitten tasapainossa ollaan noin keltaisissa. Ja tosiaan niin tämähän on se yksi meidän myöskin kohtuuhintaisen asumisen haaste, että meillä tavallaan tämä kysyntä on eriytynyt jo jonkun aikaa ja tosiaan näiden väestöennusteiden valossa niin se sama kehitys tulee myös tulevaisuudessa jatkumaan. No sitten asuntomarkkinoista muutoksia sielläkin on tässä viime vuosikymmenten aikana tapahtunut ja tosiaan samalla kun meillä tietysti syntyvyys on pienentynyt, niin meillä myöskin sitten asuntokuntien keskikoko on laskenut merkittävästi tässä vuosikymmenten saatossa, eli sotien jälkeen keskimääräisessä asuntokunnassa oli noin 3,5 henkilöä ja nyt me ollaan tuolla vähän alle 2, eli dramaattinen muutos ja se tietysti myöskin aiheuttaa tietysti haasteita tähän meidän kiinteistökantaan ihan laajemminkin, ei pelkästään kohtuuhintaiseen asuntokantaan. No sitten toinen merkittävä trendi tässä viimeisen sanotaan 20 vuoden aikana on ollut se, että meillä iso osa
tai sanotaan näin, että vapaarahoitteisten asuntojen, vuokra-asuntojen määrä on, ja niissä asuvien määrä on merkittävästi kasvanut tässä. Toki tässäkin on osittain sitten syynä se, että valtion tukemia asuntoja, kun rajoituksista vapautuu tai vapautetaan ennenaikaisesti, niin tietysti ne asunnot eivät sitten tilastollisesti enää ole kohtuuhintaisia vuokra-asuntoja, vaan ne ovat sitten niin sanotusti vapaarahoitteisia. Eli tämä osittain selittää tätä tilannetta, mutta toki etenkin tässä 15 vuoden aikana, kun on rakennettu merkittävästi vapaarahoitteisia uusia asuntoja myöskin, eli merkittävästi enemmän kuin kohtuuhintaisia vuokra-asuntoja, niin se tietysti on se toinen merkittävä selittävä tekijä tässä. Ja no se tietysti, että miten tämä meidän asuntokanta sitten näyttäytyy, niin kyllähän vuokratasot on etenkin suurissa kaupungeissa merkittävästi vapaarahoitteisia edullisempia, ja tuossa on nyt sitten laskettu sitä, että miten tämä vuokraero näyttäytyy kaupungeissa. Osa näistä kunnista on valkoisia ja se toisaalta sitten johtuu siitä, että siellä on tilastokeskuksella tiettyjä näitä tällaisia yksityissuojaan liittyviä asioita, jonka takia dataa ei ole saatu riittävästi näistä, eli tavallaan vuokrasopimuksia on tehty niin vähän, ettei tavallaan saada sitä vertailuaineistoa sitten tehtyä. Mutta näissäkin sitten korostuu juuri se, että mitä vihreämpi väri, niin sitä suurempi se vuokraero sitten vapaarahoitteiseen on, ja sitten toki näemme tästä kartasta senkin, että sitten on alueita, jossa vapaarahoitteiset asunnot ovat niin kuin edullisempia kuin kohtuuhintaiset asunnot johtuen tästä omakustannusperiaatteen noudattamisesta ja niiden todellisten kustannusten käyttämisestä vuokramäärityksen perusteena. No sitten jos hypätään tähän kohtuuhintaiseen asumiseen Suomessa, niin meillä on tässä alimmassa tuloviidenneksessä asumismenojen osuus kasvanut huomattavasti tässä viimeisen noin 20 vuoden aikana. Sinänsähän tuo niin kuin sininen viiva tuossa keskellä, joka kuvaa tätä yhteensä tilannetta, niin se ei ole muuttunut niin dramaattisesti, mutta tosiaan nähdään se, että tuolla niin kuin alimmassa tuloluokissa, eli tuo ylin käppyrä, niin siellä tosiaan käytettävissä olevien tulojen, tai siis nimenomaan asumismenojen osuus käytettävissä olevista tuloista on noussut jo tuonne noin 40% tuntumaan. Valtion tukemia asuntoja on tällä hetkellä Suomessa vähän reilu 290 kunnassa, ja tuossa sitten eli oikeastaan aika vähän on kuntia Suomessa, Manner-Suomessa, jossa sitten käytännössä asuntoja ei ole. Ja tosiaan nuo siniset alueet, jotka nyt on sitten käytännössä suurimpia kaupunkeja, niin niissä tietysti sitten valtion tukemien asuntojen määräkin on sitten suurin. No sitten vähän tästä alkavasta asuntotuotannosta. Meillähän tässä on nyt tässä kuvassa kuvataan tätä erityisryhmien vuokra-asuntotuotantoa siitä lähtien, eli vuodesta 2005 lähtien, kun meillä on ollut tämä erityisryhmien investointiavustusjärjestelmä käytössä, ja tästä nähdään se, että määrällisestihän opiskelija-asuntoja on tehty valtion tuolla kaikkein eniten. Tosin nuokin tuotantoluvut on vuosittain merkittävästi heitelleet. Toinen iso joukko on nämä ikääntyneille rakennetut asunnot, mutta tosiaan nyt sitten hallituksen tekemien linjausten johdosta, niin tosiaan erityisryhmien vuokra-asuntotuotantoa meille ei sitten kauheasti tule parina seuraavana vuonna ole, koska tämä erityisryhmien investointiavustusvaltuus on niin pieni, että sillä käytännössä määrällisesti kyetään tuottamaan vain hyvin rajallinen määrä erityisryhmien vuokra-asuntoja. Sitten me tilastoja vielä vähän lisää, niin tämä valtion tukemat asunnot on pinta-alaltaan suurempia kuin vapaarahoitteiset vuokra-asunnot, ja tämä perustuu tämä aineisto sitten meidän vuosittain tekemään tilastokyselyyn ja sitten tilastokeskuksen aineistoihin, ja ehkä nähdään se, että asumisoikeusasunnot erityisesti, niin niissä korostuu tämä perheasuntovaltaisuus, eli puolet asunnoista on vähintään kahden makuuhuoneen huoneistoja, ja sitten lähes tai reilu 40% sitten kaksioiden ja yksiöiden osuus on hyvin pieni, kun taas sitten jos verrataan
noita keltaista ja lilaväristä palkkia, niin nähdään se, että etenkin tuolla vapaarahoitteisissa vuokra-asunnoissa yksiöiden osuus on selkeästi suurempi, eli ero on noin 9 prosenttiyksikköä tähän valtion tukemiin vuokra-asuntoihin huoneistojakauman osalta, ja sitten toisessa päässä se näkyy myös siinä, että vapaarahoitteisesti tuotetaan erittäin vähän isoja perheasuntoja, eli käytännössä tämä meidän kohtuuhintainen asuntosektori tästä niin kuin isojen perheasuntojen osuudesta sitten kuitenkin kantaansa nähden niin kuin selkeästi suuremman roolin. Sitten jos mennään kohtuuhintaiseen asumiseen ja kansantalouteen, niin vähän tätä osuutta, että miten tämä valtion tukema asuntotuotanto on tässä sotien jälkeen, eli vuoden 1949, kun perustettiin ARA-järjestelmä, niin tämä on heitellyt tässä, ja nimenomaan tämä musta käyrä tässä kuvastaa sitä kohtuuhintaisen asuntotuotannon osuutta kokonaisasuntotuotannosta, ja tässä voi nyt sitten ehkä tehdä muutamia nostoja siitä, eli tuolla 60-70-luvun taitteessa tehtiin paljon, rakennettiin lähiöitä, ja sitä kautta tietysti kohtuuhintaista asuntotuotantoa tehtiin silloin paljon, ja sitten toinen asia on sitten tämä 90-luvun talouskriisi, suuri lama, jonka aikana sitten valtion tukeman asuntotuotannon määrä nousi niin kuin yksittäisinä vuosina tuonne 80% tuntumaan ja vähän ylikin. Ja sitten taas, jos katsotaan vaikka 2000-luvun alkua, niin silloin valtion tukemaa asuntotuotantoa tehtiin tosi vähän, ja kokonaistuotannosta se muodosti silloin vaan silloin 2000-luvun alkupuolella pahimpina vuosina noin 10%. Ja nyt sitten taas tämän viime vuosina tämän asuntorakentamisen ongelmien vuoksi niin valtion tukeman asuntotuotannon osuus on noussut taas sitten keskimäärin selkeästi suuremmaksi, mutta ehkä tuosta jos sanoisin, että mitä se osuus on ollut tässä sanotaan 90-luvun laman jälkeen, niin se on pyörinyt keskimäärin siellä noin 20% luokassa siitä kokonaisasuntotuotannosta. Ja sitten tosiaan tuossa on noina niin kuin graafeina sitten ilmoitettu tai kerrottu vähän tarkemmin sitä, että miten se asuntotuotanto on jakautunut eri hallintamuotojen välillä. No sitten asumisen kysyntätuet, ne on merkittävästi kasvaneet 2010-luvulla, etenkin vuoden 2014 jälkeen. Ja tuossa näkyy sitten se, että miten nämä kysyntätuet on jakautunut. Yleinen asumistuki on luonnollisesti suurin yksittäinen asumisen kysyntätuki, joka meillä on. Ja nythän tähän tietysti sitten taas tulee muutoksia tänä vuonna, kun opiskelijat siirretään elokuun alusta takaisin omaan järjestelmään. Eli nyt sitten luvutkin tai käppyrät tulee tulevaisuudessa sitten vähän muuttumaan tämän osalta. Toki perheelliset opiskelijat säilyy edelleen yleisen asumistuen piirissä. No sitten jos katsotaan tätä, minkälaisia korkokustannuksia tai minkälainen tämä meidän korkotaso on, niin nähdään, että tässä niin kuin keskimääräistä, jos olemme tottuneet tähän finanssikriisin jälkeiseen aikaan, jolloin korot olivat selkeästi niin kuin matalalla, alle 2%, niin nyt sitten tietysti nähtiin tässä pari viime vuoden aikana selkeä hyppäys ja tietysti noissa sinisissä pallukoissa sitten näkyy myöskin kohtuuhintaisten asuntotoimijoiden lainojen korkotasot, ja nyt ne on tietysti lähtenyt tässä jo vähän laskemaan, mutta että tosiaan niin kuin aikaisempaan nähden, niin tietysti selkeästi korkeammalla tasolla ollaan, ja se on tietysti selkeästi ollut yhteydessä myös siihen, että kohtuuhintaiset asuntotoimijat on joutunut aika merkittäviäkin vuokrakorotuksia parin viime vuoden aikana tekemään. No, rakentamisen kustannuksetkaan ei ole tulleet mitenkään dramaattisesti alas, vaan kyllä sen inflaation kiihtymisen johdosta, joka sitten monilta osin johtui tuosta Ukrainan sodasta, niin tavallaan kustannukset on selkeästi nousseet ja eivät sieltä ole sitten mitenkään niin kuin dramaattisesti tulleet alas, että jos katsotaan kokonaisindeksiä, harmaata viivaa tuossa tai käyrää tuossa, niin se kuvaa sitä, että nyt pari viime vuoden aikana ollaan kokonaisuudessaan aika samalla tasolla oltu, mutta että sitten tosiaan sitä hyppyä, mikä tuossa tapahtui, niin se ei ole lähtenyt millään tavalla toiseen suuntaan menemään.
No toisaalta sitten taas tässä meidän sektorissa niin valtion tukeman asuntotuotannon reaaliset hinnat on laskeneet pari viime vuoden ajan, eli tuossa sitten nähdään indeksoituna tuo rakennuskustannusten kehitys, mikä tietysti selittyy sillä, että nyt kun vapaarahoitteista tuotantoa ei paljon tehdä, niin rakennusliikkeiden tarjoushalukkuus on tietysti selkeästi noususuhdannetta suurempaa, ja toisaalta sitten kun kuitenkin kilpailu edelleen toimii, tai itse asiassa se toimii nyt oikein hyvinkin käsityksemme mukaan, niin se tietysti on myöskin laskenut sitten hintatasoa, eli tässä mielessä suunta on ainakin toistaiseksi ihan oikeanlainen. No, mitäs sitten meidän järjestelmä vertautuu kansainvälisesti? Tässä on niin kuin yksi kuva, jolla sitä voidaan niin kuin tutkia. Meillä maksetaan Suomessa toiseksi eniten asumistukia suhteessa BKT:hen eurooppalaisista OECD-maista. Britit on tässä vieläkin kovemmalla tasolla kuin me, eli siellä noin 1,4 kertaa BKT:stä asumistukia maksetaan. Ja toisaalta sitten meillä se on tuolla noin vajaassa prosentissa, eli 23 vuonna niin noin 0,88%, taisi olla se tarkka luku tuosta BKT:stä. Sitten jos katsotaan muita maita, niin nähdään esimerkiksi se, että Alankomaissa, jossa on suhteessa todella paljon kohtuuhintaisia asuntoja, niin siellä asumistukia maksetaan selkeästi vähemmän kuin esimerkiksi meillä, vaikka sielläkin on ihan sillä tavalla, voi sanoa monella tavalla pohjoismainen hyvinvointiyhteiskunta, eli siellä on sillä tavalla tämä sosiaalinen puolikin olemassa. Mutta tämä on ihan mielenkiintoista vertailua, mutta aika kaukana ollaan tuolta OECD:n keskiarvosta tai EU:n keskiarvosta, että miten tämä määrä on kehittynyt. Meillä tosiaan kohtuuhintaisen asuntokannan osuus, siis rajoituksen alaisen asuntokannan osuus on noin 11% luokkaa tällä hetkellä. No sitten jos katsotaan asuntojen hintoja, niin tässä sitten on tämmöinen asuntojen hintatulosuhde ja hintavuokrasuhde Euroopan maissa, ja tässä oikeastaan voidaan todeta, että Suomessa asunnot on kaikkein kohtuuhintaisimmat, siis omistusasunnot, mutta toisaalta sitten asuntojen hinnat on myös matalimmat suhteessa asuntojen vuokriin suhteutettuna, eli kääntäen voisi oikeastaan todeta niin, että Suomessa asuntojen vuokrat on huomattavan korkeat asuntojen hintoihin nähden. Ja tässäkin erot eurooppalaisten maiden välillä on erittäin suuret, eli jos katsotaan vaikka Portugalia, niin siellä tilanne on sitten hyvinkin toisen tyyppinen kuin taas meillä. No sitten vähän tulevaisuuden näkymistä, miltä Suomi näyttää. Tosiaan meillä niin kuin kaikissa ennusteissa väestönkasvun osalta, maahanmuutto on se, jonka ansiosta Suomen väkiluku kasvaa. Ja tässä kun VTT teki tässä vastikään tämmöisen asuntotuotantotarvelaskelman, jonka mukaan sitten tarvittaisiin vähän reilu 30 000 asuntoa keskimäärin vuosittain uusia asuntoja, niin nyt sitten samaan aikaan sitten kun ollaan siinä tilanteessa, että vapaarahoitteista asuntotuotantoa ei edelleen käytännössä liikkeelle lähde, ja nyt tietysti voisi ajatella, että tästä suhdannetilanteesta johtuen niin nyt olisi tietysti hyvä aika tätä valtion tukemaa asuntotuotantoa toteuttaa. No, politiikka on kuitenkin nyt tämän osalta sitten maan hallituksella toisen tyyppinen, eli viime vuoden sinänsä oikein hyvästä korkotukilainavaltuustasosta tultiin tälle vuodelle jo 500 miljoonaa alaspäin, ja nyt sitten näyttää siltä, että jos tosiaan tuo julkisen talouden suunnitelman on uskominen, niin sitten korkotukivaltuus vähenee ensi vuonna 750 miljoonaa nykyisestä, eli se olisi noin miljardin tasolla sitten ensi vuonna. Ja tosiaan niin kuin tuossa aikaisemmin sanoin, niin tämä erityisemmin investointiavustus sitten tippuu jo tälle vuodelle 15 miljoonaa, ja se on tässä parin vuoden aikana tippunut sitten merkittävän summan, kun se oli tuossa vielä 23, niin 120 miljoonaa euroa. Sitten ehkä niin kuin voi todeta sen, että minkä tuossa aikaisemminkin totesin, että tosiaan väestö vähenee ja ikääntyy meillä Suomessa, mutta sitten tavallaan tälle välimuotoasumisellekin meillä on kuitenkin selkeää kysyntää. ASO-järjestelmää meillähän tietysti ollut tässä jo vähän reilu 30 vuotta olemassa, mutta se ei sitten tällä hetkiselle poliittiselle päätöksentekijöille ole se vastaus, vaan on nyt yritetty löytää sitten muun tyyppisiä ratkaisuja tähän niin kuin
vuokra- ja omistusasumisen väliin sijoittuvaan malliin, mutta eipä sieltä nyt kauhean mitään semmoisia maata mullistavia ehdotuksia ole tullut siitä, että miten niin kuin voitaisiin merkittävästi joku uusi järjestelmä luoda, jolla olisi myöskin paljon kysyntää, niin sellaista ei ole kyetty luomaan. No sitten näistä politiikkasuosituksista. Tosiaan nämä on niin kuin meidän näkemykseen perustuvia ja niin kuin tuossa äsken sanoin, että tämä niin kuin rakentamisalan tilanne huomioiden, niin meidän mielestä olisi viisasta, että korkotukilainavaltuuksia nostettaisiin. Me on ehdotettu maan hallitukselle jo tuossa hallituksen puoliväliriihessä, mikä oli noin kuukausi sitten, että tämä lainavaltuus olisi tälle vuodelle tullut samaksi kuin viime vuodelle ja sitten se olisi ensi vuonna sama kuin tänä vuonna eli 1750 miljoonaa ja sitten esitämme myös vuodelle 2027 niin tässä vaiheessa 250 miljoonaa euron lisäystä siihen eli 1,25 miljardia euroa olisi sitten korkotukilainavaltuus vuonna 2027. Ja tosiaan kun tämä erityisryhmän investointiavustus, sitä on leikattu todella paljon, sitä valtuutta, niin nyt sitten ehdotamme, että tänä ja kahtena tulevana vuonna niin valtuusta pitäisi nostaa 50 miljoonaa euroa vuodessa, jotta tavallaan sitä tulppaa sen erityisryhmien asuntotuotannon osalta myöskin pystyttäisiin avaamaan. Ja tiedän sen, että tuolla Varkessakin on niin kuin paljon hankkeita, jotka odottavat vain sitä, että he saisivat sen päätöksen siitä, että avustus tulee, niin hankkeet lähtisivät hyvin nopeasti liikenteeseen. Eli tässäkin mielessä rakennusalan näkökulmasta tämä olisi yksi nopeavaikutteinen toimi. No sitten KOVA on alun alkaenkin suhtautunut aika kriittisesti tai kielteisesti siihen, että tämä asumisoikeusasuntojen uudistuotanto päätetty lopettaa ja sen vuoksi me on niin kuin tehty esityksiä, joilla meidän mielestä asumisoikeusjärjestelmäkin voitaisiin uudistaa ja sitä kautta sitten saada se uudistuotanto käyntiin myöskin asumisoikeusasuntoja kuitenkin kysytään koko ajan, eli tavallaan ei se kysyntä ole niistä myöskään mihinkään lakannut. Ja sitten tietysti kun aloitin tuosta rakennemuutoksesta tämän niin kuin asuntokannan ja asuntomarkkinoiden ja väestön kannalta, niin tosiasia on se, että meidän pitäisi jollain tavalla järkevästi ja kustannustehokkaasti hoitaa tämä tyhjien asuntojen ongelma Suomesta ja olemme itse ajatelleet niin, että kun tässä valtion tuella rakennetussa asuntokannassa myös valtiolla on sitten näitä vastuita ja toisaalta sitten meillä on vielä suoria valtion aravalainojakin jonkun verran jäljellä, niin olisi viisasta luoda tällaisia asuntorakennemuutosalueita, johon sitten kohdistettaisiin erityistoimenpiteitä, jolla nimenomaan tätä kohtuuhintaisen asuntokannan ylitarjontaa saataisiin purettua ja sitä kautta tervehdytettyä niitä asuntomarkkinoita, saataisiin se ylitarjonta sieltä purettua ja mahdollisesti myöskin sitten omistusasuntokannan puolella sitten hintataso nousuun. Ja se tietysti väistämättä sataisi myös todennäköisemmin laariin siihen, että sitten pankitkin rupeaisi ehkäpä aikaisempaa paremmin rahoittamaan myöskin asunto-osakeyhtiöiden remontteja esimerkiksi tuolta kasvukeskusten ulkopuolella. Näin, tässä lyhyt katsaus tästä meidän katsauksesta ja oikeastaan voisin tuossa vielä näyttää vähän miltä se näyttää se taitettu versio tästä katsauksesta, eli tämmöinen dokumentti tuolta meidän sivuilta sitten löytyy sekä suomeksi että englanniksi. Tässä on lyhyt tiivistelmä alkuun ja siinä on myöskin kerrottu nämä politiikkasuositukset ja sitten englanninkielinen tiivistelmä ja sitten tämä sisällysluettelo kuvattuna tässä eli tosiaan käykää tätä ihmettelemässä tarkemmin sivuilla ja tosiaan englanninkielinenkin versio sitten tästä löytyy ja sitäkin vuosittain jatkossa päivitetään. Mutta nyt jos on jotain kysyttävää, niin mielelläni vastaan kysymyksiin. No kysytäpäs nyt näin päin sitten, että tältä ensi kuulemalta ja mahdollisesti jos joku siellä jo tätä itse katsausta tutkiskelee, niin koetteko, että tässä on jotain semmoista uutta ja lisäarvoa tuottavaa tässä meidän katsauksessa?
No niin, Marjut, Sancho, ole hyvä. Pistätkö mikrofonin päälle? Ei kuulu äänesi. Emme edelleenkään kuule sinua. Mutta jos Marjut ratkoo näitä yhteysongelmia hetken, niin olisiko tässä välissä jonkun toisen kommentti? No, Raimo Hätälä. No niin, kiitos Jouni. Kyllähän tämä todella hyödyllinen on tämmöinen, kun tämä on tiivis yhteenveto ja toki joitakin uusiakin asioita. Muun muassa se diagrammi, missä verrattiin siitä, että paljonko meillä käytetään niin kuin asumistukeen PKT-osuutta ja mikä meillä on taas niin kuin kohtuuhintaisen asumisen osuus, niin oikein hyvä tämmöinen niin kuin loppausinformaatio. Ainakin minulle se oli niin kuin hyvin havainnollinen niin kuin kaavio-osa siitä. Ja sinänsä tässä niin kuin tulevina vuosina varmaan kovasti tarvitaan tämän tyyppistä tiivistä niin kuin yhteenvetoa tästä asiasta, että voimme omalta osaltamme näiden paikallisten päätöksentekijöiden kanssa asiaa tehdä niin kuin tunnetuksi ja yhtä lailla valtakunnan tasolla. Ja hyvin tärkeä yhteenveto, koska tämä tieto toimialalla on aika pirstaleista, niin hyvä sitä on välillä koota sillä tavalla yksin kanssa. Kiitoksia tästä työstä. Kiitokset. Olisikohan Marjutin mikrofoni nyt toiminnassa? Kuuluuko? Nyt kuuluu. No niin, hienoa. Joo, jotakin hämminkiä tässä. Mutta siis Raimo tuossa onnistuneesti jo kiteytti meikäläisenkin ajatukset, että hyvä katsaus ja tämähän tekee toimialaa näkyväksi tämmöinen yhteenveto, niin erinomaista. Kiitos. Kiitos. Vieläkö tulisi jotakin kommentteja tai kysymyksiä? Tino Nurmi, ole hyvä. No niin, moi vaan. Ja tosiaan ihan hyvä yhteenveto, mutta vähän jäin kaipaan tuoreempia numeroita ja lukuja, että nyt tietenkin nämä muutokset, mitä on tapahtunut ja tapahtumassa, niin on aika nopeita. Ja tuossa Tampereellakin, tai Pirkanmaalla, kun oli tässä Tampereen seutukuntien tonttipäivä, niin puhuttiin kohtuuhintaisesta, jonka täällä laskettiin myös kaupunkiyhtiöiden tuottamat kannat, niin yli 80% aloitusosuudesta viime vuonna, ja tänä vuonna se taitaa olla vielä korkeampi. Niin onko tästä vuodesta vielä teillä minkäänlaista aloitusten prosenttiosuutta siitä, että paljonko on kohtuuhintaisen osuus ja paljonko on vapaarahoitteisen osuus tänä vuonna? Hyvä kysymys. Me tietysti tässä toimialakatsauksessa nojataan kaikkiin uusimpiin tilastoihin, mitä me ennen kaikkea saadaan sitten tilastoviranomaiselta eli tilastokeskukselta. Meillähän on niin kuin jonkinlaisia arvioita siitä, että mikä on tämä alkava asuntotuotanto tänä vuonna. Sanotaan tämmöisenä niin kuin keskimäärälukuna, niin monet on puhunut siitä, että se pyörii siellä noin 20 000 asunnossa tänä vuonna. Ehkä hieman yli, ehkä vähän alle, mutta sitä suuruusluokkaa. On toki selvää tietysti, että kun korkotukilainavaltuus nyt 500 miljoonaa euroa tippui viime vuodesta, niin sillä tietysti ei pystytä aloittamaan yhtä paljon asuntoja kuin viime vuonna. Viime vuonna niitä taidettiin aloittaa noin 9,500. Ja se on nyt selvää, että tänä vuonna jäädään siitä luvusta sitten kyllä muutamalla tuhannella ainakin, että se niin kuin, jos nyt oikein muistan täällä taas varkelaisiakin olla linjoilla, niin se varken arvio tästä tänä vuonna käynnistyvästä kohtuuhintaisesta asuntotuotannosta korkotukilainoilla on noin 6 000 asunnon luokassa. Ja tavallaan se tietysti kuvastaa sitä, että suhteellinen osuus sitten pienenee tälleen koko maan tasolla. Mutta olet siinä oikeassa kyllä, että isoissa kaupungeissa nostokurkia on aika vähän muualla kuin kohtuuhintaisessa asuntotuotannossa, että siinä suhteessa niin alkava tuotannon osuus isoissa kaupungissa on varmasti niin kuin todella paljon suurempi kuin tämä keskimääräinen luku. No sen takia oikeastaan vähän haastasinkin noita numeroita, sanottiin tuossa tuon 6 000 varken puolta, ja niin äsken totesin, niin siihen ainakin Tampereella laskevat siitä kaupunkiyhtiöiden niin kuin rakennuttomat kohteet toki mukaan, että se pikkasen on suurempi, mutta jos sen osuus on 80% markkinasta Tampereella, niin missähän ne muut sitten rakennetaan? Jos menetään 20 000 päästä tänä vuonna aloituksessa, ja sitten jos ensi vuonna parken osuus tippuu vielä noin 70%, mikä näkyy ainakin viime viikolla esitellyistä kalvoissa, niin
ensi vuoden luvut on kyllä aika optimistisia, mitä tällä alalla viljellään. Joo, se on ihan totta. Ja tästähän täytyy todeta, että asumisoikeustuotanto on keskimäärin muodostanut noin 1/3 valtion tuella käynnistyvästä asuntotuotannosta. Nyt kun se tavallaan jää sitten käytännössä tämän vuoden jälkeen pois, niin se tuo tietysti ison loven siihen, ja sitten tietysti tämä erityisryhmien asuntotuotannon vähäisyys tästä investointiavustuksen valtuuden vähäisestä määrästä johtuen, niin tietysti lyö sen toisen loven sitten tähän hommaan. Ja erityisryhmien puolella toki on vapaarahoitteista, mikä vähän kompensoi sitä, mutta esimerkiksi opiskelijapuolihan nyt käytännössä päätösten mukaan loppuu, ja se on tämä Tampereella aika iso osa kohtuuhintaisuutta on opiskelija-asunnot. Niin kyllä, olet oikeassa. Siihen voisi vähän ottaa etunojaa siihen ensi vuoden ennustamiseen joku vähän rohkeammin ja vetää vähän yhteen nyt, että kun nämä numerot tulee RTL:ltä ja kiinteistövälittäjiltä, eli sidosryhmiltä, joilla on aika suuri insentiivi kaunistella niitä, niin pikkuhiljaa voisi ruveta puhumaan reaalitilanteestakin. Että esimerkiksi Tampereella niin on ihan yhden käden sormissa, mitä myydään uudistuotantoasuntoja tällä hetkellä, niin on melko varmaa, että ei niitä kauhean ruuhkaksi ja sitten kyllä syksylläkään lähde. Joo. Jos niitä täällä Tampereella ei rakenneta, niin mietit vähän, että missä muualla sitten niitä rakennettaisiin. Hyvä huomio. Mitäs muuta? Vieläkö tulee kommentteja, kysymyksiä? Raimo vielä. No niin, tuossa ehdin jo nyt sitten sen PDF-muodon tuolta aukasta, ja sitten huomaan, että toki sitten kun puhuin pirstaleista tiedosta ja tuossa jo taisi Tino viitata siihen rakennusteollisuudenkin insentiiviin kaunistella asioita, niin toisaalta meidänkin olisi ehkä hyvä tähänkin katsaukseen tulevina vuosina ottaa sitä työllisyysvaikutusta. Siellä on hyvin otettu mukaan, että tällä niin rakennusteollisuudella on iso merkitys yhteiskunnassa, mutta me monet asuntoalan toimijat aika useassa yhteydessä muistetaan niin korostaa tämän työllisyysvaikutusta, ja kun mietitään tämän päivän uutisointia, missä meidän suurin huoli kansantaloudessa on huono työllisyyskehitys. Ja olemme toki kovankin viestinnässä, tätä muistan, että yleensä korostaa, mutta tässä asiakirjassa en tuossa pikakatsauksella sitä löytänyt, niin voisi ehkä sillä sitten tulevia vuosia varten niin vielä korostaa sen työllisyysvaikutusta. Ja verokertymää, sehän on toinen, että tästä niin kuin asuntorakentamisesta palautuu erilaisena verona ja veroluonteisena maksuna yhteiskuntaan luokkaa 40% kaikista investoinnista, niin tämähän on sillain niin panostuotossuhteeltaan valtiontaloudelle aika hyvää hommaa panostaa tähän systeemiin. Kyllä, otetaan tuo korvan taakse tuo työllisyysvaikutuspuoli myös tähän asiakirjaan. Ja tosiaan, niin kuin sanoin, niin tämä on nyt ensimmäinen versio, ja tätä varmasti kehitetään myöskin tässä sitten saatujen palautteiden perusteella, eli vähintään tämä sama tulee päivitettynä sitten vuoden päästä sisällöllisesti, mutta sitten mahdollisesti jotain uuttakin, mutta ehkä nyt ihan mitään romaania tästä ei ole kuitenkaan tarkoitus tehdä mitään 100-sivuisia, että nytkin jotenkin koetaan, että kun tässä on vähän reilu 60 sivua, että siinäkin on jo tavaraa kohtuullisen paljon. Mutta nyt jos ei kommentteja tai kysymyksiä muita tässä yhteydessä tule, niin tosiaan tutustukaa siihen varsinaiseen itse katsaukseen, ja jos teillä on jotain kehittämisideoita, niin mielellään niitä kuuntelemme, tulee ne sitten jäsenistöltä tai meidän sidosryhmiltä, että siinä mielessä niin palautetta saa antaa, ja se on ihan toivottavaakin. Mutta ehkä päätämme nyt tähän, ja toivotan intoisia lukuhetkiä sitten meidän toimialakatsauksen parissa tänä vuonna ja sitten myös tulevina vuosina. Oikein mukava loppukevät.